Perannepalvelussa on sama toimintaperiaate sekä oppilaitossivuilla että omatilaprofiilissa. Uuden sisällön luominen alkaa aina sillä, että luodaan uusi sivu. Omatilaprofiilissa uuden sivun luominen aloitetaan kuvan yläpuolelta klikkaamalla Luo sivu. Annetaan otsikko. Tallennetaan. Ja huomaat, että vasemmalle tuli sivulistaus. Ja sieltä klikkaamalla luotua sivua voidaan sinne alkaa tekemään sisältöä. Klikataan oikealta sivun kohdalta Luo uusi. Valitaan sopiva moduuli tai dokumentti, tässä tapauksessa blogi. Ja tallennetaan. Ja uusi merkintä liikuntablogiin saadaan klikkaamalla blogin kohdalta Luo merkintä. Voit myös lisätä tekstin joukkoon vaikkapa valokuvan omalta koneeltasi. Lopuksi tallennetaan. Kaikille sivulle voidaan luoda loputon määrä alisivuja. Sivulta klikataan uudestaan Luo uusi, valitaan sivu ja annetaan otsikko ja tallennetaan. Näin luodulle alisivulle saadaan sisältöä klikkaamalla sivu auki ja klikkaamalla edelleen Luo uusi. Valitaan dokumenteista kalenteri ja nyt luodulle liikuntakalenterille voidaan lisätä tapahtumia halutun päivämäärän kohdalla. Luotujen sivujen etusivulle päästään murupolusta klikkaamalla haluttua sivua ja uutta sisältöä voidaan luoda klikkaamalla Luo uusi. Nyt jos valitsemme tekstidokumentin, tallennetaan. Kaikki luotu sisältö tulee aluksi sivulle peräkkäin, mutta sisältöä voidaan siirtää klikkaamalla dokumentista siirrä ja valitsemalla paikka, mihin halutaan kyseinen dokumentti tai moduuli siirtää. Sisältöä voidaan siirtää myös toiselle sivulle klikkaamalla siirrä ja valitsemalla siirrä toiselle sivulle.